todella hyvät fiilikset, että jatkuu hommat Porissa. Täällä on kiva olla ollut ja hienoa, että saa jatkaa täällä. No, kyllä mä koen, että joka vuosi kun mä oon ollut täällä, niin kehityssuunta on ollut ylöspäin. Ja joka osa-alueella ollaan menty eteenpäin ja vahvuuksia kehitetty ja heikkouksia on parannettu. Ja ollut kyllä hienot 2 vuotta mitä ollut ja loistavat, että saa jatkaa. Että kehitysmahdollisuudet on loistavat, että ei tarvitse painaa hommia menemään. No, ensi vuonna olisi tavoite, että olisi isommassa roolissa tuossa joukkueessa ja olisi siellä pakisto vakiokalustoa ja toisi sellaista hyvää liikettä ja modernia taistelevaa jääkiekkoa. Luistelu ja kamppailupelaaminen ja niistä varmaan mun vahvuudet koostuu. No, oli vähän kaikin puolin vähän sekava kausi, että tällainen erikoinen kausi, että oli aika paljon niin kuin tällaisia muuttujia. Mutta kyllä aina sitten, kun päästiin pelaamaan, niin se oli kuitenkin hienoa, että saatiin edes pelata tällä kaudella. Että se oli mun mielestä hieno juttu, vaikka ei nyt ihan suunnitelmien mukaan mennytkään. Hienosti on ollut, niin kuin, vaikka ei olla hallissa nähty, niin on aistinut sen, että ihmisiä kiinnostaa. Ja ne on mukana tässä hommassa ja vahviukkoja on paljon sun muuta. Että on ollut kyllä hieno nähdä, että vaikka ei ole halliin päässyt, niin on vähän niin kuin aistinut sen, että silti merkkaa hirveän paljon tää Ässien toiminta Porille. Ja se on kyllä ollut hieno nähdä.